No niin, hyvää iltapäivää ja kiva olla kirjamessuilla. Ja meillä on varmaan Ari Helon kanssa tämän messujen mukavimmat tuolit, joissa me istutaan parhaillaan. Ja tarkoitus on puhua Arin uudesta kirjasta, Amerikan Yhdysvaltojen historia. Ja täytyy sanoa, että täytyy aina nostaa hattua, kun joku tekee 630-sivuisen kirjan. Haluatko Ari sanoa alkuun, että mistä motivaatio ja mikä oli kipinä, että tämän kirjan olet kirjoittanut? No sanotaan, että Yhdysvallat on ollut 30 vuotta mulla tutkimuskohteena eri tavoin, että mä oon 1700-luvun historioitsija lähtökohtaisesti, mutta että mä oon 30 vuotta myös opettanut yliopistossa Yhdysvaltain historiaa ja tämän kirjan kirjoittaminen oli tavallaan se, että nyt mä kyllä tiedän tarpeeksi, mä pystyn tollaisen tekemään. Ja sitten on tietysti on erilaisia asioita, mitä painotetaan, niin kuin missäkin vaiheessa tutkimuspiireissä. Ja mä halusin tuoda esiin ennen kaikkea sen, että jos Yhdysvaltoja nyt jostain kautta lähestyy, niin on Yhdysvallat niin kuin luonut länsimaista kulttuuria niin paljon ja on niin keskeinen länsimaisen kulttuurin toimija, että kyllä meidän on syytä tietää, mitä Yhdysvalloissa tapahtuu ja mitä siellä on varsinaisesti ajateltu. Mikä on niin kuin Yhdysvaltain kontribuutio siihen, minkälaista on olla suomalainenkin länsimaalaisena? Ja mä huomasin yhden asian tuota kirjaa lukiessa, että sä puhut aika paljon populaarikulttuurista ja siellä on elokuviin viitteitä ja elokuvateollisuuteen ja Hollywoodiin ja intiaanien roolin Hollywoodissa ja näin poispäin, että siinä saa tavallaan aika elävän kuvan historiasta, mutta me eletään tämmöistä päivää, jolloin aina sanotaan, että tuntematta historiaa ei voi ymmärtää nykyisyyttä tai tulevaisuutta ja mä oon hirveästi miettinyt tietysti tätä Yhdysvaltain nykypolitiikkaa ja tätä äärimmäisen suurta vastakkainasettelua trumpilaisuuden tai Make America Great Again -ajattelun ja presidentti Bidenin välillä, niin onko tässä trumpilaisuudessa jotain, joka lähtee Yhdysvaltojen historiasta? Onko ollut populistisia jaksoja tai onko ollut samantyyppisiä ajatuksia? Tietysti ehkä tämä isolationismi ja eristäytyminen on aina aika ajoin tullut sitten tämän kansainvälisen vaikutuksen sijaan, mutta miten trumpilaisuutta voi ymmärtää? Populismihan on tavallaan Yhdysvalloissa keksitty, että se on 1890-luvulla syntyi populistinen puolue. Mutta tämä populistinen puolue oli puolue, joka pyrki rajoittamaan yhtiöiden valtaa, rautatieyhtiöiden rahtimaksuja ja niin edelleen. Ja populistipuolueista tuli sitten niin kuin voimatekijä siinä mielessä, että sekä demokraatit että republikaanit niin kutsutulla progressiivisella kaudella, eli 1890-1912 välillä, omaksuvat kaikki nämä populistien ajatukset siitä, että meidän on jotain tälle jatkuvasti kurjistuvalle siirtolaisväestölle tehtävä ja tälle niin kuin selvästi kasvavalle sosiaaliselle ongelmalle. Että tästä syntyi niin kuin populismin kautta varsin niin kuin eteenpäin vievä ja tämmöinen sosiaalisen omatuntoon vetoava kansanliike, jonka niin kuin puolesta puhujia löytyi sit molemmista puolueista. Et 1912 vaalit Yhdysvalloissa, mä aina lasken sen niin kuin progressiivisen kauden päätteeksi, koska Theodore Roosevelt, joka oli 2 vuotta ollut republikaanien presidentti sillä, oli progressiivisen puolueen ehdokas ja sai enemmän ääniä kuin republikaanien oma ehdokas, jota ei ole tapahtunut muistaakseni sen jälkeen koskaan. Eli että republikaanit olisi jäänyt kolmanneksi presidentinvaaleissa siitä lähtien, kun puolue on perustettu 1850-luvulla. Mutta että trumpilaisuus on, mun nähdäkseni se on niinku osa tätä länsimaista populistista liikettä. Monessa mielessä Yhdysvalloissakin se, mikä helposti unohtuu, on, että Yhdysvalloissa on nyt noin 14% ulkomaalaissyntyisiä ihmisiä. Ja se on suunnilleen sama prosenttimäärä, jolloin ensimmäisen kerran Yhdysvaltain historiassa syntyi nativistinen puolue ja nativistinen liike 1840-luvulla. Me niin kuin helposti unohdetaan se, että kun meillä oli Euroopan unionissa pakolaiskriisi
muutama vuosi takaperin, tulikohan sieltä 1 000 000 ihmistä, niin Yhdysvaltoihin on tullut 10 vuoden ajan 500 000 joka ikinen vuosi. Tämä niinku huoli siitä etelän rajasta on tietysti yksi tämmöinen oikea kiintopiste ollut tässä keskustelussa jatkuvasti. Ei nyt niinkään sitä, ettei amerikkalaiset osaisi olla latinalaisamerikkalaisten kanssa, kun latinalaisamerikkalaista niin väestöä latinalaisamerikkalaisiksi laskettava latinoja, mutta yhdysvaltalaisia on 18% Yhdysvalloissa nykyäänkin. Ja Yhdysvalloissahan siellä on monituista kaupunkia, joissa espanja on käytännössä toinen kieli. Eli tieviittojen myöten ollaan niin sopeuduttu näihin asioihin. Voidaan palata kohtaan siirtolaisuuskysymykseen, mutta yksi asia, jota minua on mietityttänyt, on, kun nykyään liittyy näiden historian epäkohtiin erilaisia totuusprosesseja ja totuuskomiteoita, ja mekin ollaan esimerkiksi oman saamelaishistoriamme kanssa jouduttu käymään tätä Australia-aboriginaalien kanssa ja muuta, ja kun lukee Yhdysvaltain historiaa, niin ajattelee, että tämä vääryys, mitä on tapahtunut alkuperäisväestölle, intiaaneille, että onko sitä koskaan korvattu tai hyvitetty millään tavalla, ja sitten myöskin orjakauppaan liittyen, niin nyt on tietysti nämä Black Lives Matter-liikkeet ja tämän tyyppiset, mutta Amerikka ei ole ehkä vieläkään sinut näiden historiallisten asioiden kanssa, vai miltä sinusta näyttää? Kun niin kuin historia ryhtyy katsomaan niin kuin pidemmältä aikaväliltä, niin historian kanssa ei voi tulla sinuiksi muuten kuin kirjoittamalla sen historiaksi ja sitten toteamalla ihan Barack Obaman tapaan, että menneisyys on tunnettava, mutta sen vangiksi ei saa jäädä. Eli että kysymys ei ole niin kuin siitä, että miten me korvattaisiin kauan sitten poismenneiden ihmisten kärsimykset. Heidän lapsensa eivät ole niitä kärsijöitä. Et kärsimys ei mun nähdäkseni ole mikään perintöoikeus. Et kysymys on niinku enemmän siitä, että Yhdysvalloissa on hukattu niinku se suuri ajatus siitä, että ajateltaisiin ongelmia kaikkien amerikkalaisten ongelmina, oli ne kenen tahansa ongelmia. Ja tämä oli esimerkiksi Barack Obamalla yksi semmoinen johtava teema, että afrikkalais-amerikkalaisten ongelmat on amerikkalaisten yhteisiä ongelmia. Niitä pitää ratkoa yhdessä. Kiinnostavaa. Puhuit tuosta siirtolaisuudesta, ja kun niin kuin sanoit, että Euroopassa siirtolaisuus näyttäytyy suurena uhkakuvana, ja oikeastaan Yhdysvallat on siirtolaisten maa ja perustuu siirtolaisuuteen, ja monet sanoivat, että miksi, tai jotkut sanoo näin, että minkä takia jenkit on joskus niin hankalia, niin sanotaan, että ne kaikkein hankalimmat eurooppalaiset muutti sinne, ja siksi ne on jatkanut sitä hankaluuttaan siellä. Että sinnehän lähti monenlaisia, lähdettiin rakentamaan uutta onnea, tai oli jotain idealistisia pyrkimyksiä ja aatteellisia pyrkimyksiä. Kommunistit lähti monista maista Yhdysvaltain rakentamaan ihanneyhteiskuntaa ja näin poispäin. Että siellä on, niin kuin, se on monenlainen sulatusuuni myös monenlaisille aatteille, ja sä oot tietysti aatehistorian tutkija, mutta miten Yhdysvallat pärjää tämän siirtolaisuuden kanssa? Miten se on pystynyt rakentamaan maan oikeastaan siirtolaisuuden perustalle? No kyllä amerikkalaiset itse käsittää niin kuin sen amerikkalaisuuden, yhdysvaltalaisuuden tässä tapauksessa siis tietysti vain ennen kaikkea sen Yhdysvaltain perustamiskauden kautta. Eli että Yhdysvallat hyvin pitkälti näkee, että he ovat luoneet niin kuin länsimaisen modernin yhteiskuntajärjestelmän, ja että se luotiin niillä ihanteilla, joista 1776 lähtien puhuttiin. Eli Yhdysvaltain perustamiskaudella kausi on niin kuin jaettavissa kolmeen. Itsenäisyysjulistuksessa julistetaan, että kaikki ihmiset on tasa-arvoisia, mikä oli vallankumouksellista silloin, koska kaikki ajatteli, että säätyyhteiskunta on luonnollinen tapa elää. Mutta kannattaa muistaa, että säätyyhteiskuntakin oli olemassa 400 vuotta. Se on pidempi kuin demokratiakokeilu. Ja sitä pidettiin täysin luontevana ja luonnollisena ihmiselle. Sitten itsenäisyysjulistusta seurasi lopulta tämä yhdistyminen. Eli tehtiin liittovaltio, tehtiin perustuslaki. Sinne tuli Montesquieu vallalle, joka oppi. Otettiin kaikkein uusin. Se ei ole silloin kuin 30 vuotta vanha ideakaan. Eli että tehdään tämmöinen vallanjako-oppi, ja tällä me tehdään sellainen hallitusjärjestelmä, joka tulee kestämään aikaa. Sitten tuli vaatimus, että tähän perustuslaillisuusajatteluun pitää liittää kansalaisoikeuksien julistus mukaan. Ja se tehtiin vuonna 1791, ja siihen voi sanoa, että perustamiskausi päättyi.
Ja yhdysvaltalaiset on Abraham Lincolnista lähtien Barack Obamaa myöten, Bidenia myöten, käytännössä jokaisessa virka-astujessa puheessa on puhuttu siitä, että kun olemme niin kuin, uskollisia näille ajatuksille, niin meillä on mahdollisuus niin kuin kehittää tätä maata. Ja tietysti historioitsijoiden keskuudessa tämä on mennyt sitten, sanotaan isämaallisten historioitsijoiden keskuudessa siihen, että okei, kaikki mitä Amerikassa on perustaja isien, näiden kunnioitettujen puolijumalien tekemää, ja että Yhdysvallat on pystynyt vaan menemään pidemmälle kuin he pystyivät kuvittelemaan. Jonka vuoksi Yhdysvalloissa puhutaan historiasta jatkuvasti niin, että kummalla puolella historiaa olla, että ollaanko historian oikealla puolella. Mä oon tätä problematisoinut itse vähän sillä, että no, jos ajatellaan Comanchien imperiumia 1860-1870-luvulla, niin olisiko heidän pitänyt tietää, millä puolella historiaa he ovat, että mitä sillä oikealla puolella historiaa olemalla varsinaisesti tarkoitetaan. Näitä kannattaa aina joskus vähän mietityttää, ja mä näitä metodologiakursseilla opiskelijoille laitan aina ajatuspähkinäksi. Tähän kysymykseen, että millä puolella historia ollaan, niin Yhdysvaltoihin liittyy imperialismi. Monet voi mainita niin latinalaista Amerikasta, Chilen politiikan kuin Vietnamin, pitkä Vietnamin sodan tai Yhdysvaltain läsnäolo Irakissa tai muuta sellaisissa kausiksi, joissa ei pystytty ehkä edistämään niitä arvoja ja ihanteita, joita Yhdysvallat itse kuuluttaa. Sitten samalla voidaan katsoa Eurooppaa. Yhdysvallat on kahteen kertaan tullut pelastamaan Euroopan ensimmäisen maailmansodan ja toisen maailmansodan kauhuilta. Ja nyt kun katsoo Ukrainaa, niin ilman Yhdysvaltojen tukea Ukraina ei pystyisi käymään taistelua Venäjää ja Neuvostoliittoa vastaan. Miten Venäjää vastaan tässä tapauksessa? Miten sä näet tämän niin kun Yhdysvaltojen puuttumisen maailmanpolitiikkaan? Onko se ollut oikealla puolella vai väärällä puolella historiaa? Voi sanoa, että Yhdysvaltojen ulkopoliittisella johdolla on ollut 1900-luvun alusta lähtien se jatkuva ongelma, että siellä ollaan äärettömän kiireisiä pelkästään sen vuoksi, että maailmassa ei ole mitään kriisiä, josta ei kysytä, että mitä Yhdysvallat tämän asian suhteen aikoo tehdä, jolloin se, että Yhdysvallat jättää tekemättä, on myöskin teko, ja se koetaan niin kuin äärimmäisen vahvana viestinä. Ja se, voi sanoa tästä viime aikojen terrorismin vastaisen sodan jälkeisestä ajasta, että jos sitä joku on niin kuin ulkopoliittisesti mun mielestä leimannut, niin on jonkunlainen neuvottomuus sen suhteen, missä olisi niin kuin ne mielikuvitusta osoittavat aloitteet, erilaiset rauha-aloitteet ja muut. Et Yhdysvalloissa on menty hyvin pitkälle. Reaganista lähtien aloitettiin tämä viholliskuvien niin kuin, sanotaan pyssyttäminen tämmöisellä symbolisella tasolla, että Neuvostoliitosta kerrottiin, että se on paha valtakunta. Clintonin kaudella kuitenkin jatkettiin vielä samaa, eli sitten Albrightin johdolla ryhdyttiin puhumaan roistovaltioista. Sen jälkeen on otettu Kiina nyt niin kuin, jollain tavalla niin kuin perustavaksi viholliseksi niin kuin jotenkin niin, että kaikki Kiinan menestys on niin kuin Yhdysvalloilta pois, mikä on niin kuin mun mielestä ollut outoa, varsinkin demokraattien puolelta, että tähän on lähdetty mukaan. Mutta näitä on, mitä yhdysvalloista kannattaa niin kuin muistaa, miten yhdysvaltalaiset maailmaa ja historiansa lukevat. Et kun Thomas Jefferson 1776 kirjoitti, että ihmiset on tasa-arvoisia ja heillä on tietynlaisia kansalaisoikeuksia, jotka pitää olla luonnollisia oikeuksia ihmiselle, niin toisen maailmansodan jälkeen vasta saatiin YK:n ihmisoikeuksien julistus, joka amerikkalaisten mielestä oli täsmälleen se sama asia. Amerikkalaisten mielestä eurooppalainen niin kuin koko sivistyskehitys oli ollut kummallista hapuilua niin kuin 200 vuotta. Eli että vasta nyt sitouduttiin tähän perustavaan ajatukseen demokratiasta ja kansalaisoikeuksista. Me ollaan nähty tämä kansalaisten kapina Yhdysvalloissa senaattia vastaan ja edustajahuonetta vastaan. Ja tietysti jotenkin se toi mieleen 60-luvun tapahtumat, joissa John F. Kennedyn murhan ja Robert Kennedyn murhan, Martin Luther Kingin murhan ja jotenkin itse lapsena 60-luvun sitä Amerikkaa seuranneena lähinnä Life-lehden kansikuvista, niin muistaa jotenkin tänne, että tuntui, että Yhdysvallat oli tämmöinen, demokratia ei toiminut, väkivaltainen kulttuuri otti tilaa,
näissä tapahtumissa ainakin, ja väkivaltaa käytettiin politiikan aseena, ja nyt ollaan tavallaan vähän palattu tässä Trumpin loppumetreissä tähän sisäpoliittiseen väkivaltaan. Mitä siitä ajattelet? No sitä ei voi kuin pahoitella, koska se mitä siinä samalla menetetään on niin kuin näkemys siitä, että mitä pitäisi tehdä. Ja jos Yhdysvaltain niin kuin sitä, niitä, paljon puhutaan rakenteellisesta rasismista. Mä oon itse sitä mieltä, että se rakenteellinen ongelma on Yhdysvaltain verotaso, jonka niin kuin se varsinainen mittakaava paljastuu sillä, kun miettii, että Suomi verottaa bruttokansantuotteestaan 45%. Yhdysvallat verottaa 24%. 24, siis puolet vähemmän. Ja Yhdysvallat pitää samalla myös maailman suurimpia asevoimia yllä jatkuvasti, ja sillä on kaikki paljon muita velvoitteita, mitä esimerkiksi Suomella ei ole. Ei yhdysvaltalaisilla ole yksinkertaisesti varaa siihen, että he laittaisivat nämä sosiaaliset ongelmansa kuntoon. Ja tämä on se lähtökohta, minkä takia ne asiat ei ole kunnossa vieläkään. Nyt sitten tähän liittyy se, että Trump ei ole kuin niinku ruumiillistuma sille pahalle mielelle, jota Yhdysvalloissa on koettu 30 vuotta nyt. Et itse asiassa kun yhtään tilastoja katselee, niin Yhdysvalloissa tällä hetkellä esimerkiksi työssäkäyvästä väestöstä 40% elää palkalla, jolla ei tule toimeen, koittaa elää sillä. Eli että käydään töissä. Pitäisi rakentaa sitä amerikkalaista unelmaa. Amerikkalainen unelma on se, että käyn töissä, säästän rahaa, perustan oman firman ja sitten työllistän. Abraham Lincoln jo sanoi tämä. Siis sisällissä on syttyössä. Tämä on se, mihin pitää pyrkiä. Mutta kun näitä mahdollisuuksia ei ole, niin tämä keskustelu jatkuvasti niin kun ottaa uusia abstrakteja käsitteitä käyttöönsä. Niin kuin, että ollaan niin kuin siinä tilanteessa, että Bernie Sanders, joka itseään sanoo sosialistiksi, hän on oikeasti ajamassa vain pohjoismaista hyvinvointiyhteiskuntamallia, hänenkin uudistusehdotukseen, niin kuin uudistusehdotuksista oltiin oikein radikaaleilla vasemmalla laidalla sitä mieltä, että ne on mieskeskeisen maailmankuvan tulosta, että meidän pitää ajatella näitä niin kuin syviä rakenteita, mutta kun niitä rupeaa, niin kuin, jos siinä yhteiskuntakeskustelussa mennään niin kuin liian abstraktille tasolle, hukataan äkkiä se, että mistä tässä oli kysymys. Kysymys oli siitä, että saataisiin AY-liike nousuun Yhdysvalloissa, siis ammattiyhdistyksiin kuuluu noin 11% työssäkäyvistä, joka se on länsimaiden ennätys. Mä olin viime kesänä semmoisessa liikkeenjohdon seminaarissa Montanassa, ja siellä oli miljonääriä ja saattoi olla joku miljardöörikin, niin ehkä se yllättävä asia siellä oli, että kaikilla oli hyväntekeväisyyshankkeita, ja siellä oli nuorten mielenterveyshankkeita, ja siellä oli nuorten itsemurhien vastaisia hankkeita, ja siellä oli yksinäisiä äitejä tukevia hankkeita. Kaikki perusteli sitä mukanaoloaan, ei sillä, että tehdään näitä asioita, koska nämä pitäisi itse asiassa verorahoilla tehdä, vaan sillä, että täytyy auttaa ihmisiä olemaan parempia työssä, ja sen takia mielenterveysongelmat ja muut on niin kuin este sille hyvälle työnteolle, ja näin poispäin. Se oli hyvin työorientoitunutta se keskustelu, jota käytiin näistä sosiaalista ongelmista, ja tämä jäi vahvasti mieleen, mutta niin kuin sanot, tietysti alhainen verotaso tuottaa tilanteen, jossa ei voida kaikkiin näihin ongelmiin puuttua. Mä olisin kysynyt vielä ulkopolitiikasta. Me nähdään nyt erittäin huolestunut Yhdysvallat nimenomaan Kiinan kehityksestä ja Taiwanin kehityksestä. Jos katsoo toisen maailmansodan vaiheita, niin oikeastaan Tyynemeren tilanne veti Yhdysvallat ensin liikkeelle, ja sitten Yhdysvallat tuli auttamaan Eurooppaa taistelussa Natsi-Saksaa vastaan. Mutta tämä Kiina ja Taiwanin tilanne tuntuu olevan Yhdysvalloissa vielä tärkeämpi kysymys kuin vaikka Ukraina tai Ukrainan Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan. Miten näet tämän Kiina-kysymyksen kehittymisen? Nyt Kiinassa on ollut puoluekokous ja muuta. Sä olet historioitsija ja nyt pitäisi katsoa vähän tulevaisuuteen. Mitä seuraavaksi tapahtuu Yhdysvalta ja Kiinan suhteessa? Kun on historioitsija, niin on oikeus olla jälkiviisas. Historioitsijan työkuvaan yksinkertaisesti ei kuulu niin kuin tulevaisuuden hahmottaminen. Mä itse korostankin sitä, että on poliitikkoni asia
visioida ja miettiä sitä, että mitkä on ne mieluiten jonkunlaista mielikuvitusta osoittavat ratkaisuehdotukset, joiden kautta näitä asioita päästäisiin järjestämään. Selvä on, että ei Ukrainan sodastakaan päästä ilman rauhanneuvotteluja koskaan eroon. Mutta mainitsin tänne, että Yhdysvalloista on etsitty näitä viholliskuvia ja jotenkin siihen, viimeisestä 10 vuodesta on niin kuin aistivinaan sen, että nyt Kiinasta koitetaan tehdä syntipukki niille omille sisäpoliittisille ongelmille, joita ei yksinkertaisesti saada ratkaistua. Ja kyllä demokraatit yrittää niitä ratkaista, mutta Bidenin viimeisimmästä sosiaaliturvapaketista, joka oli 3 500 miljardia, Mä en osaa sanoa sitä miljoonia. 3500 miljardia, niin niistä on saatu vain 400 miljardia kasaan. Ja syy tähän on se, että ne edellisetkin vaalit käytännössä jo hävittiin, koska se enemmistö jäi niin pieneksi, että demokraatit ei saa niitä uudistuksia, joita Yhdysvallat todella kipeästi tarvitsisi niin kuin läpi. Tämä on kiinnostava tämä Kiina-kysymys, koska tässä itsellä tuntuu semmoinen, tuntuu, että ei oikein pysy vauhdissa mukana, kun 10 vuotta sitten oli hyvin tyypillistä, että yhdysvaltalainen eliitti pani lapsiaan kouluihin, jossa opittiin Kiinan kieltä, ja kaikki puhuu Kiinasta hyvin innostuneesti, ja myös siitä, että sinne siirtyy nyt tekstiiliteollisuus ja elektroniikkateollisuus, ja Kiina on ikään kuin lupaava uusi kehittyvä maa. Totta kai myös Kiinan kehitys on mennyt heikompaan suuntaan, mutta tämä on viime vuosien hyvin niin kuin dramaattinen muutos ajattelussa ja niin kuin sanoit, molempien puolueiden ajattelussa, että Kiina nähdään syntipukkina ja myöskin tämä Kiinan uhka Taiwanille niin kuin todellisena asiana, joka voi toteutua. Miten näet historian valossa tämän Yhdysvaltain roolin suhteessa Eurooppaan? Puhuttiin, että 2 maailmansodan osalta Yhdysvalto on sitten viimein tullut, lähtenyt liikkeelle, on luopunut eristyksestään, tullut sotilasvoimalla puuttumaan peliin. Eurooppa on tietysti aika paljon kiitollinen Yhdysvalloille tässä. Monet on sitten sanonut, että demografinen kehitys Yhdysvalloissa tulee enemmän latinoväestöä ja muuta, vähentää Yhdysvaltain kiinnostusta Euroopasta jatkossa. Näetkö, että tämä voi tapahtua? Mä olen itse sitä mieltä, että se on tapahtunut jo kauan sitten. Että voi sanoa, että 90-luvulta lähtien yhdysvaltalainen, niin kuin, olisiko nyt sitten älymystö, ei ole enää ollut kovinkaan niin kuin kiinnostunut siitä, mitä Euroopassa esitetään, minkälaisia uusia ideoita täältä syntyy. Yhdysvalloissa on niin kuin, silloin aika vahva tämmöinen kommunitarianismi, pohjainen sosiologinen tutkimusperinne. Nyttemmin on sitten heillä on ihan omat rototeoreetikot pohtimassa sitä, että minkälainen yhteiskunta on ja mitä sille pitäisi tehdä. John F. Kennedy vielä vietti lomiaankin Ranskan Rivieralla. Nämä yhteydet oli niin kuin ihan erilaiset ja erilaisella tolalla. Mutta että Yhdysvallat niin kuin käytännössä on menettänyt kiinnostuksensa siihen, että mitä Euroopassa sanotaan. He kokevat, niin kuin, että heillä on niin iso, tai että Yhdysvallat on niin kuin niin tärkeä kulttuurinen tekijä, niin kuin se onkin, onhan se, hallitseehan se Ranskankin elokuvamarkkinoita. Mutta yhdysvaltalaista tietokirjallisuutta lukiessa, niin se mikä sieltä korostuu ja pistää silmään on se, että varsin usein se universaali taso jää täysin niin kuin Yhdysvaltain sisällä toimivaksi universaalitasoksi. Ei edes hahmoteta sitä, että maailman niin kuin kehitystä tietokirjailijat itsekin hahmottaa sen mukaan, mitä Yhdysvalloissa on esimerkiksi rotusuhteessa tapahtunut, katsomatta niin kuin käytännössä sitä, mitä maailmassa muualla on tapahtunut. Neuvostoliiton romahdus oli iso käänne siinä suhteessa, että yhdysvaltalaiset isot mediatalot, ne sulkivat kaikki ulkomaan toimistonsa. Eli ulkomaan kirjeenvaihtajat kutsuttiin kotiin, koska oltiin sitä mieltä, että tämä oli tässä. Historia on loppu, että peli on voitettu. Mutta täytyy sanoa, kun kerron tästä käynnistä Montanassa viime kesänä ja oli näitä teknoalan yrittäjiä ja heidän hyvin intensiivistä keskustelua. Ensinnäkin tämmöinen loputon usko Yhdysvaltojen voimavaroihin. He sanoivat, että kaikki
tärkeät keksinnöt edelleen tehdään Yhdysvalloissa, patentit on Yhdysvalloissa ja tänne pystytään ostamaan parhaat aivot maailmasta. Et emme ole välttämättä kaikkein älykkäimpiä, mutta voimme saada tänne kaikki älykkäimmät ihmiset tekemään näitä uusia keksintöjä. Ja tavallaan oli tietysti kiva nähdä, kun jossain on oman arvon tuntoa ja dynamiikkaa ja drivea. Ja se on usein se asia, mikä Euroopasta ehkä välillä puuttuu. Me ripotellaan tuhkaa hiuksimme ja katsotaan aika surullisena tulevaisuuteen, varmaan ihan nyt realistista syystäkin Ukrainan kriisin takia ja Venäjän hyökkäyksen takia, mutta Yhdysvalloissa jollain tavalla se optimismi helposti tarttuu, kun siellä on tapaisen kirjailijan, joka esittäytyi kirjailijana ja kysyi, mitä hän on kirjoittanut. Hän sanoi, että hän vasta suunnittelee kirjaa, mutta hänen nimikortissaan jo luki, että on kirjailija, niin tavallaan tämä kuvaa aika hyvin sitä optimismin tasoa. Me ollaan loppusuoralla tässä keskustelussa. Mikä on sellainen asia, kun sä oot tutkinut Yhdysvaltain historiaa, mikä on sellainen asia, jonka suomalaisille alleviivaisit tai joku palaa historiaa, jota me emme tunne Yhdysvalloista? Tuliko vastaan ehkä useitakin sellaisia, mutta tuliko jotain erityistä vastaan? Mä kirjoitin 632 sivua ja mä siellä johdannossa sanon, että keskimääräisesti ihmiset luulevat tuntevansa Yhdysvallat ja tuntevat niinku huomattavan huonosti. Että nämä mentaliteettierot on ihan ne on niinku silmiinpistäviä, että kyllä jokainen, joka on Yhdysvaltoihin muuttanut tai siellä elänyt hetken, niin kyllä se kulttuurishokki ihan aito ja todellinen on, että ihan samalla lailla itse niin se pienessä kaupungissa päivän sanominen joka ikiselle, joka tuli vastaan, se tuntui hassulta ensin, mutta ei se mennyt kuin kuukausi, kun sellainen nuori opiskelijapoika ei tervehtinyt vastaan. Siitä säikähti aivan kamalasti, että onko sillä ase. kulttuuri on sellainen, joka omaksutaan ja siellä pitää olla aina paikan päällä, että sen oikeasti näkee, minkälaista se on. Mikä amerikkalaisissa on, niin heissä on hyvää tämä tämmöinen välittömyys, aito positiivisuus, niin kuin lähtökohtainen positiivisuus. Huonoa on sitten tämä pomottaminen. Yhdysvalloissa ei ole turistikohdettakaan, jossa voi pomoteta heti. Muistan, että bussikuski niin kuin sanoi, että käskis mä sun käydä tupakalla. Mä olen lopettanut tupakoinnin jo, mutta tämä on näitä nuoruusmuistoja ja sitä, että kyllä Yhdysvalloissa oli siellä sitten tilanteita, joissa törmäsi tähän niinku sanomattomaan rotuerottelumuuriin ja näitä, mutta näitä yksityisiä muisteluhetkiä, niin joku toinen kerta ehkä. Hyvä, kiitos Ari Hello. Meidän aika on loppu ja onnittelut kirjasta Amerikan Yhdysvaltojen historia. Suuret kiitokset.